kuulkaapas. Minä menen nyt näyttämään, missä minä nukun. Minä nukun pussilakana sisällä. Sen pussilakanan sisällä on peitto. Tää näyttää aika pienen, mutta eilen vetin iso. Äsken mä äsken siellä täynnä jume. Minä varmaan tipun täältä. Tää on kyllä hyvä paikka nukkua. Minä menen tänne huoneeseen. Noniin. No sitten etsitään poistumisreikä. Vittu, nyt on kyllä täällä jumissa. Joo, olemassa. Vittu. Apua. Et minä varmaan tipun täältä. Hyvä, nyt nää täällä jumissa, kattokaa. Perkkeleen, minä tipun. Äsken minä olin sängyn tänne. Nyt täällä peitto tulee.